tervetuloa takaisin seuraamaan MTV3 uutisten tulosiltaa. Historiallista vaali-iltaa, se on varmaan tullut kaikille jo. Tuo keskustan turpiin saaminen oli yllätys. No ei se sillä tavalla olla yllätys, että kyllä meillä oli semmoinen käsitys siitä, että keskustan menestys ei tule olemaan valtavan hyvää, mutta se, että se on niin kuin noin kova se tappio, niin se on ehkä hiukan yllätys. Täällä aina silloin tällöin kuuluu tämmöisiä rieman kiljahduksia. Onko sulla käsitystä, mitä tällä hetkellä riemuita? No nyt riemuitaan sitä, että maan seuraava pääministeri Jyrki Katainen tuli juuri takaisin ja vaalivalvojaisiin. Lähdetään seuraamaan sitä. Kiitos teille. Kiitos. Nyt tilanne on vielä hieman epätarkka. Minkälaisessa mielentilassa lähdette nukkumaan? No hyvällä mielellä ja saattaa nyt pari tuntia mennä ennen kuin uni tulee. Mutta... No on kutkuttava. 91% hiukan reilut on laskettu ja tilanne täällä kärjessä on erittäin tasainen. Tuossa kokoomus on siirtynyt johtoon 19,5% ja tosi kova vaalitappio. Ja kun muutetaan paikoiksi nämä prosentit, niin Uudenmaan tällä hetkellä valittavat, samoin muuten oli eipä ollutkaan. Matikainen Kallström oli hetken aikaa varasijalla, mutta ei ole enää. Ja Soini. Nyt juhlitaan, kun ollaan kerran ansaittu se. Paljon kiitoksia. Ja perussuomalaisissa todellakin juhlitaan tällä hetkellä. Joko tulee täältä onnittelut perussuomalaisten Timo Soinille? Totta, toki onnittelin Timoa jo tuolla musiikkitalolla. Timo Soini ja perussuomalaiset ovat tehneet hurjan vaalivoiton. Ja kun tämä muutetaan paikoiksi, niin kokoomus on saamassa yhden paikan enemmän eduskuntaa kuin SDP. Ja keskusta putoaisi 35 paikkaan, mutta perussuomalaisten 39 paikkaa, se on historiallinen saavutus yksissä vaaleissa. Tämmöiseen vaalivoittoon ei kukaan ole aikaisemmin yltänyt. Tuosta voimme katsoa nämä vaalivoitot vielä kertauksen vuoksi. SMP-vaalivoitto vuonna 70 oli vajaa 10% ja nyt perussuomalaiset pääsivät tuonne 15% pintaan. Eli historiallinen voitto. Katsotaan vielä nuo pienempien puolueiden äänet. Löytyvät täältä. Eli Vasemmistoliitto 8,2% pärjännyt hyvin. Kun tämä muutetaan valituksi kansanedustajiksi, niin päästään lukemaan listaa läpi. Keskustassa Puumala, Hautala, Savola ja Lintilä ovat läpi. Kokoomuksessa Risikko, Mäntymaa, Sankelo, SDP:ssä Urpilainen, Kumpula-Natri, kristillisdemokraateissa Östman, RKP:ssä Henriksson, Wideroos ja keskustan joukosta puuttuu Juha Mieto, eli Juha Mieto tipahti eduskunnasta. Ja jos nyt tässä vaiheessa katsotaan, millainen eduskunta tällä vaalituloksella syntyy, kun katsotaan paljonko miehiä ja paljonko naisia valittiin. Niin naisia on eduskunnassa nyt 84. Ja miehiä 116. Tämä on suurin piirtein sama kuin viime vaaleissa, ei suuria heittoja taida olla. Kohdata ennustus meni todellakin. Sitä ei näytä siellä olevan vielä. Nyt on. Niin perussuomalaisten osalta niin Eero Heinäluoma veikkasi 14,1. Tehnyt historiaa Suomen poliittisessa historiassa kaikin puolin. Ja häntä pitää siitä onnitella, kuten myös perussuomalaisia. Aivan huikea tulos.
Joo. Onnittelut. Totta kai, koska kansan tahto näkyy tässä, eikä sitä käy kieltäminen. Mutta se on, että mä en ole vielä niin poliitikko, että mä sanoisin, että mä en olisi pettynyt. Vaalitulosta läpi ja ehkä tuolla vaalivalvojaisissakin. Nähdään hetken kuluttua.